futsal-kokemusta jo kokonaisuudessaan parikymmentä vuotta, että siitä ensimmäiset 10 vuotta pelaajana ihan menestyneesti 3 Suomen mestaruutta ja sitä kautta europelejä tullut koettua. Ja viimeiset 10 vuotta valmennuspuolella aloittaen kakkosdivarista ja sieltä ykköseen ja sieltä liikaa. Ja näistä vielä viimeisinä 5-6 vuotena saanut olla mukana kouluttajana tekemässä Palloliitolle koulutushommia. Ja se on ollut todella hieno päästä jakamaan sitä kokemusta, mitä itsellekin on futsalista monialaisesti kertynyt niin muille valmentajille ja toimijoille. Tämä on ihan mielenkiintoinen haaste. Mä oon kouluttajatehtäviä tehnyt pidemmän aikaa tuolla Pirkanmaan alueella Länsi-Suomessa ja nyt pääsee Etelän alueelle ja se tekee siitä tosi mielenkiintoisen uusi ympäristö, uusia seuraajia, uusia ihmisiä, kenen kanssa pääsee tekemään. Ja toivon todella paljon, jos miettii aikaansaannoksia, mitä toivoisi saada, niin vielä laajemmin innostettuja seuroja mukaan futsalista, ymmärtämään hyödyt, mitä se on. On se sitten yhdessä jalkapallon kanssa hybridimallilla, ihan puhtaasti futsal-seurana. Ja päästä saada mukaan ihmisiä nauttimaan lajista. Se on ehkä miten haluan isossa kuvassa saada. Itsellä on sellainen hieno tilanne, että on päässyt kasvamaan lajin parissa, nähnyt lajin kasvun 20 vuoden aikana, mutta se on ollut todella hieno olla mukana vaikuttamassa siihen, että nykyisellään futsalin olosuhteet on todella paljon paremmat esimerkiksi pelaajakehityksen kannalta, mitä ne oli 20 vuotta sitten. Ja on hienoa nähdä, että pystytään esimerkiksi tänäänkin täällä Eerikkilässä U19 maajoukkueelle opettamaan futsalia, tuntemaan lajia syvemmin, pääsemään sisälle siihen peliin. Itellä puolottini ei ollut tuollaisia mahdollisuuksia. Ja toi on meillä hienosti kasvanut ja tavoite on kasvattaa tuota puolta kyllä laajasti tulevinakin vuosina. Mä näen, että Suomessa futsalille on niin kuin hieno tulevaisuus edessä.